No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontteloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja millaista säätä mä halusin kesäksi 2024? No, mä halusin sellaista säätä, joka olisi koko kesä kaunista ja aurinkopaistetta ja että olisi koko ajan kaunista, että ei vesisadetta tai ukkosta juuri ollenkaan. Ja tännestä mä haluaisin koko kesäksi munamarkkinoiden juhannuksen ja festivaalien ajaksi tulisi kaunista. Joo. Ihan koko ajan olisi kaunista. No ei tarvi olla sellainen hellettä, mutta silleen kumminkin ihan sopivan lämmintä halusin. Ja joo. Näin on. Tännöstä säätä mä haluan koko kesäksi, että voi käyttää shortseja koko kesän ja aurinkolaseja ja hattuja ja sen sellaisia teepaidallakin mennä vaan. En mä halua yhtäkään vesisadepäivää. Ja joo. Näin on. Tännestä säätä haluaisin kesäksi 2024. Toivottavasti tulis lämmin kesä, eikä yhtään sataa tai niin. Tai voi välillä sata, mutta ei sitten vesteripäivänä, ei saa sata ollenkaan. Noin on. Mutta joo, tämä video on nyt tässä ja joo, toivottavasti tulee todella, mitä mä nyt tilasin, mutta joo, se on mo. Tilaa mun kanavaa huhtikuun kunniaksi, ette missä mitä videoita, kun tilatte kanavan ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.